Moikka moikka, viikko on saatu käyntiin ja tässä samoilla huudeilla ollaan, missä yleensä aina viikko lähtee käyntiin, näin kotioloissa. Aamulla läksin töihin, oli mahdoton lumituisku, pikkupakkanen, päivän mittaan se muuttui sitten jäätäväksi ja lopuviimein ihan vesisatteeksi. Ja jos aamulla ajoin lumituiskussa töihin, ettei paljon etteensä nähnyt, niin poistulo oli sitten sohjossa ja liukkaudessa. Mutta koti on päästy ja sitten kastelin kengät, kun Lissun kanssa käytiin tuolla puuliitrista. Hain nyt toisen lumikolan tähän pihaan, kun toisen vein sinne. Ja sitten otin pulkan tai sen ahkion, millä vejän puukasseja aina. Ja sitten huomasin siellä semmoiset jäljet, ja sitten kun mä niitä tarkemmin tutkin, niin ilveksen jäljethän ne oli tuossa puuliiterin ympäristössä ja ihan tästä pihastakin. Oli sitten lähtenyt, ei mikään isokokoinen jäljistä päätele, mutta ilves kuitenkin, kun ne on ne karva tupsu jalat, niin niistä jää aina se sellainen pyöreä rinkula niin kuin siihen, tai semmoinen, että ne on niin kuin pyöreät ne jäljet. Enpä usko erehtyväni, mutta jos on ollut joku muu, niin ei haittaa, mutta minkä sille mahtaa. Ilvekset liikkuu täällä päin. Todistetusti on aikaisemminkin sen huomannut, mutta pitemmittä puheitta, niin tänä päivänä on maanantai 25. päivä ja Katja ja Kaija ja oliko Kaisan nimipäivä, niin onne kaikille, jos on siellä kuulijoissa sen nimisiä. Tunnen monta Katjaa ja Kaijaa ja Kaisaa. Ja että ei siinä mitään, mutta siitä en ole ihan vissi, että seuraako hyö minun videoita. Kynttilät on sytytettynä, pistetään taas loistamaan pimeyteen. Tänä päivänä sitten leivotaan, nyt tullut kaksi leipomispäivää peräkkäin. Eilen tein niitä sahramipullia, ne kyllä ihan hyvin teki kauppassa töissäkin, niin kyllä ne ihan siis oli ihan tosi hyviä, ne oli siinä mitta, jos vaikka vähän lipsahti sahramia liikaa. Mutta nyt tänä päivänä tehdään sitten mangokääretorttu. Joko mulla on kaksi ohjetta, toinen on mangokääretortun nimellä, toinen on mangomarenkikääretorttu, ja minua hirveästi houkuttelisi tekemään tätä mangomarenkikääretorttua. Sen minä tiedän, että se on hyvä. Minä olen tehnyt marenkikääretorttuja aikaisemminkin, en mangosta, mutta mistä minä tein? Who knows? Minua pitäisi tietää, vaan en muista. Mutta minä nyt hetken aikaa sitä mietin, että kumman minä valihen, niin sitten minä näytän teille, että miten se tehdään. Olipa nyt jompikumpi, mutta mangosta kuitenkin. Joo, tehdään vaan se mangomarenki kääretorttu, vai pitäisikö sanoa, että yritetään tehdä. Siihen tulee 4 valkua, sitä ensin vatkataan kovaksi vaahoksi ja 2 desiä sokeria. Sitten 1/4 desiä perunajauhoa, se tekee sitä marengista semmoisen pehmeämmän, että se on helppo kääriä sitten rullalle. Ja aineet näyttää yksinkertaiselta tai vähältä. Täytteeksi tulee rahkaa, mangososetta, kuohukermaa tai minulla on mascarpone tuossa, niin ehkä laitamme sitä ja sitten vaniljasokeria. Tässä nämä aineet on. Siinä on sokerit ja perunajauho on tuossa vähän ja toinen on avaamaton paketti. Siellä on rahkaa ja kuohukermaa, jos nyt sitä jostain syystä tarvii laittaa, mutta tässä on se mascarpone määristä. Tuossa on desi kuohukermaa, niin sitten en osaa. Katsotaan vähän, miltä se käytännössä näyttää, että laitanko puolet tästä. Tässä on 200 grammaa. Puolet tästä mascarponesta vai laitanko kokonaan. Mutta minä nyt erottelen ensin nuo keltuvaiset valkuaisista ja laitan nuo valkuaiset vatkautumaan.
Uuni päälle 175 ja paistoaika sillä ohuvilla torttupohjalla on sitten noin 12 minuuttia. Pienellä riskillä arvelin näyttää tuon valkuaisen erottelun tai keltuaisen erottelun valkuaista tai kuinka päin vaan. Tässä on neljä. Nämä on kyllä pieniä nämä kananmunat. Mitenköhän nämä riittää siihen? Riittää. Miten riittää? Sitten tehdään pienempi kääretorttu. Pitäisi onnistua kuin ennen tehneiltä. En tiedä näkyykö. Pitääkö minun nousta kahtomaan näkyykö se? Tässä on lasi. Ja minä teen sen sillä tavalla, että minä lassautan kananmunan keskeltä kahtia ja käännän näin pystyasentoon. Ja sitten nostan vaan tämän kuoren pois. Ja sitten annan valua tuon valkuaisen tuonne yli. Yritän, ettei menisi hirveästi kuorenpalasia, nekkä ei ole hyvästä. Mutta jos menee yhtään keltuvasta, niin silloin se on epäonnistunut. Silloin ei tule marenkia. Sitten minä käännän sen tuonne toiseen puolikkaaseen ja vielä valutan tästä. Kaiken mahdollisen tuonne. Pistetään vielä kertaalleen tuohon. Tietysti minun kädet on eessäni, niin etten tuo mitään näe, mutta mä nyt uskosin, että seuraajista useimmat on tätä hommaa tehnyt. Nyt minä unohdin ottaa keltuvaisille astian. Mitäs me sitten näistä keltuvaisista tehdään? Jesse kissa on semmonen, joka syö kananmunnaa. Rapatessa roiskuu, niin kädethän siinä menee. Otetaanpa talouspaperia. Keltuaisista. Voi nähdä vaikka paistaa tai tehdä vaikka munakkaan. Hyödyntää munakkaaseen. Onpahan tähänkin hommaan varmaan keksitty jo joku kone. En tiedä, mitenkä ammattikokit tämän sitten tekee. Vai tekevätkö samalla tavalla? Huonosti näkyy teille päin, mutta en voi nyt auttaa oikeastaan asiaa. Ei tämä niin varmaan ole vielä meikäläisiltä tämä homma onnistuminen. Siinä on toinen. Pyytään kädet, ettei lipsu. Yritän ajatella, että on suorassa lähetyksessä. Se hajossa keltuainen. Nyt ei enää valuteta yhtä enempää, mutta ei päästy tuonne valkuaisen joukko yhtä. Se olisi mennyt koko homma uusiksi. Sitten neljäs. Tässä hommassa voisi olla toisenlainen mitta, kun kananmunia on niin monen eri kokoisia. Olisi vaikka, että
lasillinen valkuaista tai puolilasillista valkuaista tai tästä nyt tulee reilu puolilasillista. Sinne meni yksi kuoren puolikas. Tule pois. Sitten minä vielä tarkistan, ettei tänne mennyt varmasti hitustakaan keltuaista. Ei siellä näyttäisi olevan. Minä pesaan sen käsiä ja sitten laitetaan vatkautumaan ja mitataan muut aineet. Sitten otetaan yksi neljäsosa perunajauhoja. Eiköhän se ole siinä. Tuossa on puoli. Tuossa on neljäsosa. Pannaan vähän. Ja siinä kananmunaa pöydälle. Kylläpäs minä nyt osaisin lyttyä sitä. Oh, että minä en tähän ole kirjoittanut välillä, pitää lukea netistä, mutta minä nyt ymmärtäisin, että valkuaiset ja 2 desiä sokeria laitetaan vatkautumaan. Pistinpä hölvästi tuon perunajauhon ensin. Mutta ei haittaa, otamme täältä toisen desimitan. Toivottavasti en puota mitään. Ups, nyt puttu, niin ei haittaa, kun on ovi. Valkuaiset ja sokerit ja nyt koetaan, jos löydän sen taas sen teko-ohjeen monesti tai jos useimmiten kirjoitan tähän sen sivuston, miltä olen tuon, ottanut tuo ohjeen, mutta nyt en taas ole kirjoittanut. Vieläkin on tuo valkuainen kyllä semmoista, kun sitä ei näekään, niistä on pitkin pöytiä. Minäpä etin sen, niin ei mene teidän aika tässä hukkaan. Joo, melkein olisin voinut vannoa, että meillä kotona sivustolta on sen ottanut. Tämä on nyt vähän erilainen. Tässä on 5 kananmunaa ja minä tajan lisätä kans. Yhden varsinkin, kun nuo oli niin pieniä. Eli 5 kananmunasta erotellaan valkuaiset ja latkaa valkuaisten sokeri keskenään paksuksi ja kiiltäväksi vaahdoksi. Sekoita perunajauho sekä vaniljasokeri. Tässä laitetaan pohjaan myös vaniljasokeria, mitä minä en ollut tuohon kirjoittanut, mutta lisätään. Sekoita perunajauho sekä vaniljasokeri keskenään ja siivilöi ne valkuaisvaahdon joukkoon. Sekoita varovasti nostellen nuolien avulla. Levitä marenki leivinpaperin päälle uunipellille ja tasoita pinta. Paista 175 asteissa uunissa noin 15 minuuttia. Anna pohjan jäähtyä 5 minuuttia ja kumoa se sitten toisen leivinpaperin päälle. Anna jäähtyä ja sillä aikaa valmista täyte vaahdottamalla vispikerpa kiinteäksi vaahdoksi. Sekoita joukkoon mangososen ja sitruunamehun. No sitruuna kyllä löytyy, jos halutaan laittaa. Tässä ei puhuta, ei tämä ihan sama ole, mutta hyvä, että löysin edes jonkun, mistä lienen lemmosta tuon kaivellut tuommoisen ohjeen. Mutta tehdään tällä, koska kaikki aineet löytyy. Lusikoit täytä hyvin jäähtyneen pohjan päälle ja rullaa kääretortuksi. Nosta marenki kääretorttu hetkeksi jääkaappiin. Siis tässä on täytteeseen vispikermaa, mangososetta ja sitruunamehua, eli ei ole rahkaa eikä. Minäpä taidan tuon rahkan tehdä. Tällä, kun minä tykkäisin, että siihen laitettaisiin rahkaa ja sitten joko vatkataan sitä kermaa se. Tehdäänpä silleen. Laitetaan noin 300 grammaa rahkaa, 100 grammaa mangososetta, vatkataan desikuuhukermaa vaahdoksi ja siihen vielä vaniljasokeria. Tehdään silleen. Tehdään vähän niin kuin sieltä tänne päin ja sieltä sinne päin. Minä sitten kirjoitan tuon
sen ohjeen, mikä loppupelissä tässä nyt on, jos onnistuu. Jos ei onnistu, niin sitten en virka mitään. Sitten tässä oli tavallinen tämmöinen mangokääretorttu myös, eli se olisi yksinkertaisempi. 4 munaa, 1,5 desiä sokeria, 1,5 desiä perunajauhoa, teelusikka leivinjauhetta ja teelusikka vaniljasokeria. Eli ihan normaali vaalea kääretortun pohja, ei mitään marenkia. Ja sitten täytteeksi mangososet, rahkaa, mascarponea ja sitten liivatetta, liivatteella hyydytettä, ettei pursu ulos. Mutta, eli nyt minä laitan sokerin ja valkuaiset vatkautumaan ja sitten katsotaan jatkot. Se on vatkattu, en tiedä näkyykö miten siinä, mutta kyllä se on semmoista kovaa kiiltävää. Kiiltävää vaahtoa, ei se nyt ihan kivikovaa pysty olemaan, kun ei sitä muuten saa pellille levitettyä. Mutta nyt minä siivilöin siihen perunajauhon. 2 ruokalusikkaa oli tähän ohjeeseen perunajauhetta ja oliko pari teelusikkaa leivinjauhetta. Ne on tässä sekoitettuna ja pikkusiivilällä varovasti tähän nostelen. Sitten katsotaan, onnistuuko sille, että työ näki sitten kanssa tämän vaiheen. No eli kun olisi semmoinen saareke, niin voisi toiselle puolelle laittaa sillä kolmijalalla tuon kameran vähän korkeammalta kuvaamaan, niin ehkä sitten paremmin onnistus, mutta katsotaan mitä tästä tullut. Nyt jos minä kaahan tämän suoraltaan tuohon siivillään, niin siitä menee liikaa, pitääkö minun lusikoja tämä tänne varovasti. En minä nyt muista, ainakaan kyllä mä jonkun kerran olen tehnyt tätä marenkista pavlovaa tai vastaavaa, niin en minä nyt ole huomannut vähän, että se niin hirveä arka olisi. Nyt ei ole sitten märkää luuttua kulho alla, mutta katsotaan. Varovasti nostelemalla. Mikä juttu se etiikka oli? Minä muistelen, että pistettiinkö johonkin ohjeeseen, marenki ohjeeseen etiikkaa pikkusen, niin tekikö se niin kuin pehmeämpää sitten siitä marengista. Minä nyt arvelen, että koska tähän tulee nyt perunajauhoa, niin se ei ole sitten semmoista marenkia, vaan sen luulisin, että se olisi just semmoista, että sen saa hyvin sitten rullalle. Jos ei saa hyvin rullalle, niin sitten tehdään siitä kakku. Laitetaan levynpaloja, torttupohjan levynpaloja päällekkäin ja täytettä väliin. Huonosti erottuu varmaan, kun viti valkosta on tämä taikina ja valkoinen on kulhoki. Jos nyt minä jotain tästä ymmärrän, niin minun mielestä aika kivan tuntune on tämä taikina. Sitä ei hirveästi uskalla kopiistella. Joko kärsisi kaikki laittaa. Kuuluisat viimeiset sanat, että ei se haittaa, pannaan kaikki. Sitten mä tällä vähän tuon kapustan. Se siihen malliin, että kohta on valmis, niin sitten laitetaan tämä. Mulla on pelti tuolla valmiina. Laitetaan tämä pohja paistumaan ja kello soittamaan. Ja
15 minuutin päästä ja sillä aikaa tehdään täytettä niin pitkälle kuin kereittään. Kyllä minusta tuntuu, että ne nyt on sekaisin. Noin. Minäpä vien sen nyt tuonne laittain pellille ja sitten uuniin. Tuo tähän tuo peltinäytille, kun tässä on tuo laturi, niin tuo kamera-akku taas ilmoitti, että pitäisi ladata. Niin tällain minä sen siihen kaahoin tuohon leivinpaperin päälle ja sitten lastalla levittelin. Ja nyt paistumaan. Täytteeseen minä vatkasin semmoisen 1,5 desiä kermaa vaahoksi. Ja en minä laita tuota mascarponea sitten. Ihan turha. Jompaa kumpaa rahkan kaveriksi. Mutta rahkaa minä laitan. Ja tuossa, mikä on minun tekemä ohje, mihin en löytänyt sitä nettiversioa, niin siinä oli, että 300 grammaa rahkaa. Niin tää on 500 gramman purkki, niin aha, hetmän pöydälle. Se on leipurin syötävä sitten. Elikkä tästä niin vähän reilu puolet. Mä luulen, että se on siinä. Ja siivotaan sotkut ja sekoitetaan. Sitten kun tuossa ohjeessa ei ollut muuta kuin vaniljasokeria, niin minä nyt en ainakaan tässä vaiheessa vielä laita. Minä en muista, miten makkeita tämä oli. Katsotaanpas. Tämä on siis 500 millilitran purkki, niin 100 grammaa mangososetta. Ei ole paljon mitään. Laitetaanko vähän niin kuin silmämääräisesti? Yritän tästä tavata suomenkielistä ohjetta, että mitä tämä sisältää. Säilyvyys ja parasta ennen ja käyttö. Tuolla on sisällys, energiaa ja rasvaa ja epä mitään hiilihydraattia. Suolaakin on, proteiinia. Ei on, tai sitten en vaan huomaa, että missä tässä niin kuin olisi. Kai se on vaan sitten mango. Aito mango, on sitä maistettava. En yhtään muista minkä. Mä otan tämmöisellä pienellä lusikalla tieltä. Eipä se mahu. Sittenkin minun kaataa. Se on sitten pöydällä. Ei ole ainakaan imelää. Mutta minä nyt pistän tästä sen lorauksen noin 100 grammaa. Ikään tämä ravista. Ei ainakaan lue, mutta ravistetaan silti. Olen minä käyttänyt ennenkin tätä elkeä. Kuvitellakaan, vaikka vaikuttaa siltä, että en olisi ikinä ennen nähnytkin. Olen käyttänyt ja tämä on ollut kyllä hyvää leivonnaisissa. Jotkuhan laittaa puuron päällekin. En ole minä puuron päälle laittanut. No jos puolet laitan tästä, siis 500 millilitraa.
Mä pistän ensin vaan ihan noin vaan tuosta tuommoisen kolmas osaan ja sekoitan. Sitten maistetaan ja kyllä siihen nyt tuli väriä, mutta pitäähän siinä olla mangon makuakin. Ja kyllä minä laitan siihen kyllä sokeria, kun se oli ihan semmoista aika karvasta. Mä otan ruokalusikan, pistetään pari ruokalusikkaa vaikka sokeria. Pohja kerkesi jo paistua niin kauan, meni kupaa tässä tuon täytteen teon kanssa, mutta nythän se piti antaa pellillä seistä vähän aikaa ja sitten vasta kumotaan. Kiirettä pitää. Minä pistin tähän ensin desin verran sokeria ja ehkä pari teelusikkaa vaniljasokeria ja maistelin, niin oli aika karvasta. Pistin vielä puolisen desiä sokeria lisää. Nyt sekoitan ja sitten maistellaan. Ja minä vielä ajattelin sillä tavalla, että minä teen tämän liivatteilla, niin varmasti onnistuu. Tuo on aika silleen aika löysää, koska tämä mangosose oli niin löysää. Ne säilykemangoista olisi tullut varmasti vähän, ettei noin löysää ainakaan, mutta kun minulla on kokemus niistä säilykemangoista, että ne on niin semmosia puisevia tai jänteisiä tai semmosia, että minä viimeksi kerran niitä kokeilin ja sitten minä päätin, että en. Ehkä se nyt saavassa se kottimella olisi mennyt sosseiksi, mutta paremmin kuin haarukalla, mutta minä laitan sen liivatteen, tai ne on jo liossa pari liivate lehteen, niin minä nyt kiehautan niille tipaa vettä ja sulatetaan ne tänne sekkaan. Semmosta se nyt on. Minä vien tämän verannalle vähäksi aikaa jähmettymään, niin se liivate rupeaa toimimaan, että saadaan levitettyä tuon kääretorttu pohjan päälle. Ja täytyy ne ohjeeseen laittaa, että sokeria maun mukaan. Makuja on monenlaisia, niin, mutta sitruunaa minä en tähän enää rupea sekoittelemaan. En se nyt kyllä ehkä ihan niin hyvin onnistunut kuin mitä olisi pitänyt. Meinas tarttua kiinni ja tarttukin tuohon leivinpaperin, kun rupesin nyhtämään sitä irti. Mutta levitetään siihen täyteen ja kääritään. Kyllä se ainakin kääriytyy rullalle, sen verran oli pehmeä. Niin, katsotaan tuloksi itse syömäkeleposta. Sain minä sen rullalle, mutta ei sitä kehannut kyllä näyttää. No, ei siinä mitään ongelmaa ollut. Ihan hyvin saan käärittyä. Minä nyt laitan sen jääkaappiin. Ulkona on reilu neljä astetta lämmintä, niin saattaa olla jääkaapissa kylmempi kuin verannalla. Niin sitten maistellaan nyt päätypalat. Töissä olisi huomenna semmoinen koulutus ja ainakin palaveri. Niin sinnehän minä ajattelin sitten sen viiä. Kunhan nyt maistellaan, että ilikkiikö sitä viiä vai pitääkö tehdä uusi. Leikkasin siitä päätypalat. En minä malta odottaa. Pitää joutua uunilämmitykseen ja editoida tämän video taipaleelle, niin ei mene yöhön. Eli tässä ei ole vielä hyytynyt tuo täyte ja päätypalostahan se pursuu, jos mistä. Ei tuo nyt oikein minua vakuuta, mutta hyvä esimerkki siitä, että ei ne aina mullakaan kaikki onnistu. Ohjeen mukaankaan ei aina onnistu, saatikka sitten kun soveltaa, niin ei onnistu silleenkään. Usein onnistuu, mutta ei aina. Tämmöistä oli mulla saunajuomana. Jäi muutama tölkki tähteeksi, niin ostin semmoisen sixpackin. Niin otetaan nyt ensin siitä hörpyt. Sitten hikotellaan koko loppuvideo. Pitää tätä nyt maistaa, mutta epäilenpä, että en sitä ehkä ole kuljetella minnekään. Laitetaan hyvää kompostia tulle. No
elähän sanoi, aika hyvän makuusta, ei ole liian imelää. Se tuo mango oli sen verran semmoista hapaanta karvasta, että loppupurki minä nyt kokkelin sitä puuron päällä huomenaamuna. Ei se nyt hullumpaa. Semmoista se on tuo marenki kääretorttu. Pitää seuraavan kerran kokeilla tätä, ihan tätä mangon kääretorttua, niin tavallisen kääretorttupohjaa. Mä en tiedä, oliko nuo kananmunat saatto olla. Tämähän kohosi ihan hirvittävän hyvin. En vaan kerennyt siinä kaikessa touhussa niin sitä näyttämään. Kohosi uunissa valtavan hyvin ja ihan niin kuin pannukakku. Maailman paras pannukakku, hyvin onnistunut pannukakku. Mutta laski, tiesinkin sen, että se laskeutuu, että levitinkö sitten liian ohuiksi tuohon isolle pellille vai tuota. Kananmunat ei ollut nimittäin huoneen lämmössä ollut, ei tuntiakaan, että minä ajattelin, että oliko ne liian kylmiä. On tämä kyllä hyvää. Semmoista raikasta. Ei liian makkeita. Minä en nyt ohjetta kirjoita, kun tämä on tämmöinen sätös. Niin jos halutaan kokeilla, niin sieltä löytyy, kun Googleen laittaa mango kääretorttu tai sitten mango marenki kääretorttu sillä mango, oliko se mango Pavlova? Joku semmoinenkin ohje oli. Kyllähän tämä hyvin käypi jälkiruuaksi lihapullien ja perunamuussin päälle, niin niitä söin tähteitä tuossa. Mutta kyllä melkein niin kuin tavallinen kääretorttupohja on parempi. Ja sitten mä mietin sitäkin, että olisi ollut varmaan kivempi sille, että olisi tehnyt rahkan. Noissa ohjeissahan monesti on niin kuin esimerkiksi, että mangorahkaa. Niin olisi tehnyt sitten yhden kerroksen ihan niin kuin mangososetta ja sitten yhden kerroksen rahkaa. Niin ei olisi ollut näin yksitotinen, siinä olisi valkoista rahkaa yksi kieppi kääretortussa ja sitten olisi mango. Piti mennä äkkiä kamera kiinni, kun rupesi aivastuttamaan. Vähän on, joku seuraajakin huomaatti, että on taas niinku flunssasempi ääni. Niin olisinko vilustunut, missä sinä olisin voinut vilustua? Ei sitä milloinkaan tiedä missä. No lauantaina siivotessa, kun välillä oli kiva sunnuntaina, kun minä siivosin. Häppeä tunnustaa. Ei siivoamista ole häppeä tunnustaa, mutta sunnuntaina siivoamista. Se on vain, että ei sillä metään keskellä kukkaa tiedä, siivotaanko siellä vai leivotaanko vai. Olisinko siinä sitten. Välillä tuntui hyvälle se vilvoitella siellä portailla, kun niitä mattoja, karvalankamattoja harjasin ja tomutin. Ja mutta se nyt oli semmonen maanantain mangomarenki kääretorttu. En lähtisi suosittelemaan tällä lailla, että etitään minäkin seuraavan kerran, jos tien, niin etin kunnollisen ohjeen, enkä tämmöistä, että sieltä tieltä otettu noita. Aineita ja määriä. Mutta aina ei voi onnistua, ei läheskään joka kerta. Kynttilät pallaa rauhallisesti ja ruvetaan viettämään rauhallista maanantai-iltaa. Viikko on polkastu käyntiin ja marraskuun viimeinen viikko. Sunnuntaina on jo adventtisunnuntai ja silloin mennään kirkkoon laulamaan Hoosiannaa. Heippa!